aika paljon näitä salaatteja tällä kasvishovilla. On aurinkosalaattia ja kesäsalaattia ja sateenkaarisalaatti. Niin, lounassalaattia. Reikkalainen salaatti. Uunijuurekset, niin. Joo. Ja vokkikasvikset. Savukala-annos. Grillisalaatti. Sitten on broileriannos. Majoneesisalaatti. Savukala-annos. No. Valkosipulipikkesi, se on hyvä. Se on se valkosipulipikkesi, se on kuule maailman paras. Metsäniemen salaattia. Perämeren salaattia. Kylmäsavu. Tonnikalasalaatti. Inarin salaattia. Aurinkosalaatti. Katkarapuherkku, se varmaan on hyvä. Sateenkaarisalaattia ja broilerisalaatti, keessarsalaatti, savukala-annos, tonnikalasalaatti. Kyllä kasvishovi on onnistunut näissä salaattihommissa. Ne on erittäin maukkaita. Hyvin oli maustettu. Joo. Niin, että se antoi oikein hyvää pottua. Kyllä. Kyllä se tuo kasvisruoka ja tuommoinen välipalana niin on ihan hyvä. No ilman muuta. Niin sitä saa sitä kuitua, niin sitä jaksaa sitten pitempään tehdä hommia. Joo. Se on, kun vain opettelee niitä syömään.